No joo, niinhän siinä kävi, että täytyy vielä lähteä käymään Ylitorniossa kahtoo vähän kisameininkiä. Ja jos vaikka pääsis ajaankin, täytyy viestä tarkastella. No joo, tai no oikeassa, tai kun kuvassa mä tarkastelin sen jo, niin periaatteessa on muuta kuin ajelee kärrylle, vaikka uhkasin kyllä, etten tarkasta mitään, mutta kahta nyt varuiksi. Kaikki näytti olevan toistaiseksi ok niin sanotusti, niin tehdään jonkunlainen kisakooste. Onhan se komiaa, kello jotakin 3 aamuyöllä, niin lähtee painelee Ylitornio. Siinä tavaraa nyt ei oo mitenkään erikoisesti varaosiakaan, ei oo kauheasti mitä nyt vuortissa tarvii rajettangon sisäpäitä ja varalta iskareita, jos ajaa solmuun, mutta ei kai saatakaan lähteä painattaan kohti Ylitorniota.
No niin, reissu olisi takana päin ja autoakaan ei halunnut kukkaa. Me ollaan ajettu vaan tämmöisillä vanhoilla käytetyillä rallipyörillä. Ei oo vihtinyt hirviämmin niihin sijoittaa ja kyllähän nullakin häjisää ajelee. Niin, ja reissu meni ihan ok. Auto jäi kuntoon. Periaatteessa aika lailla valmis seuraavan kisoihinkin. Ja oho, jotakin alkoholipulloja näkyy tuolla. Mutta niin, reissusaldo oli tämä ykkönen EVK:ssa. Eli sitä suoritusta ei olisi paljon voinut parantaa muuta kuin ehkä aavinaalin lähöstä. Joo. Pappaluokassa lähti kaasuvajeri sitten irti, niin Harri ei siinä kovempaa saldoon päässyt, kun olikohan vitossia. Ja no, Miikkala kävi vähän huono plaksi. Varmaan tuossa tankisa ilmaotto tukoosa, niin se lakkas saamasta keräilyalueella bensaa. Niin, sit se meni niin, no, ja auto ei kelevannut, niin kuin näitte jo aiemmin, niin kellekään. Ja kisat oli hyvät, järjestely oli hyvä, ei moitteita, no ehkä vähän piikkikuskit oli hitaita, mutta no, se kuuluu asiaan. Pääsi aikanaan kotiin ja niin, se on ihan jees. Ja kiitoksia järjestäjille ja tietenkin tämän videon kahtajille ja ei muuta kuin kohti seuraavia seikkailuja. Se on moro.